Hei äijät, hei. Mitä te tekisitte, jos joku muija tulisi tälleen baarissa tekemään? Wow. Hei. Vaas mitä helvettiä? Mä vaan halusin tietää, että mitä te tekisitte, koska jos mulla tulisi tolleen, niin sen takia mä kysyin. Mä haluan teiltä neuvoa. Miksi sä et vaan sanonut, että tverkkaaminen? No en mä nyt tiennyt, että tuota kutsutaan tolleen. Tai tolla nimellä. No, sä olisit voinut vaikka sanoa, että se heilutti pyllyä tai jotain, mutta ei sun olisi tarvinnut tehdä sitä tolleen. No jos mä olisin tiennyt, niin kyllä mä olisin sanonut sen, mutta en mä tiennyt, niin piti näyttää. Mä en edes tiedä, voiko mä enää nukkua tänään. Okei, sori. Pasi, voisit sä näyttää vielä kerran? Mä en nähnyt. Näytä uudestaan.